Tämä on mun ensimmäinen prokkis täällä Seinäjoella. Sovitan musiikin ja harjoitutan laulajat ja bändin. Pauli Hanhiniemi on mulle tuttu. Mä oon tehnyt jonkun verran keikkoja ja muutenkin töitä Paulin kanssa. Ja arvostan kyllä näitä Paulin hienoja tekstejä. Se tuo hieman lisäpaineita, kun tiettyjä kappaleita on joutunut vähän rankallakin kädellä lyhentämään ja muokkaamaan. Niin mun on sanottava kuitenkin, että Pirkanmaalla on ehkä ne kovimmat rokkarit, mutta täällä Pohjanmaalla on kyllä loistavia muusikoita. Ja tässä on hieno Ristilän ruutupaita orkesteri on kyllä alan ihan ehdotonta huippua. Kun yleisö poistuu esityksestä, niin mä toivon, että heillä on semmoinen, että oho, olipa hieno, olipa kova. Näin tulee tapahtumaan. Joo.